musikaalia jotain 2 vuotta sitten Tukholmassa. Siis tää kertoo niin kun päärooli muuttaa takaisin hänen kotikylään, niin mä tunsin itse, että yhtäkkiä mä olin takaisin kotona mun omassa kotikylässä. Mä itkin ja mä nauroin koko esitys läpi ja jo tauolla mä tunsin, että mun on pakko saada ohjata tämä. Tämä on pakko tehdä Suomessa. No mua puhuttelee ehdottomasti eniten tarinan yhteisövoima. Se, että ketään ei jätetä ulkopuolelle, vaan kaikki voi olla mukana sellaisena kuin on. Ihmiset siinä oppii tai uskaltaa näyttää itsestään sellaisia vajavaisia puolia ja uskaltaa tuoda ne muiden nähtäväksi. Tässä esityksessä oli myös tosi tärkeää luoda maailma, missä koko ensemble luo esitys yhdessä ja tukee kohtaukset. Ja mä näen ensemble niin kuin taidemaalarit ja yhdessä ne maalaa kuvat meille. Tämä roolityö on opettanut mulle ihan uuden puolen sekä ihmisistä yleisesti että itsestäni. Mä olen pyrkinyt sukeltamaan vähän tuonne niin introverttin ihmisen maailmaa ja mä oon yllättäen löytänyt itsestäni myös introvertteja piirteitä aika paljon. Tämä sanoma on se, että meidän tulee olla toisia lähellä, vähintään henkisesti, ja kannatella toisia ja pitää toisista huolta. Ja musta tuntuu, että se on ollut helppo nähdä nyt pandemia-aikana, ja varmasti tulee olemaan yleisölle myös helppo nähdä nyt sen jälkeen. Tämä korostaa ihmisten yhdessäolon tärkeyttä, ja se on se hienoin sanoma mun mielestä.